tää on mikrofoni, mutta tää voisi olla myös mun homeisen talon kattoparru. Mulla oli koko ajan kurkku kuiva ja tämmönen käsittämätön ihottuma iski. Tietenkin tää voi johtua jostain muustakin, mutta voi johtua myös siitäkin. Mä olin suorastaan siis, tiedätkö, jos ihminen voi olla niinku sekasin, että mitä kaikkea on aiheuttanut se mömmö siellä meidän yläpohjassa, mistä meillä ei ollut mitään hajua silloin, kun me asuttiin siinä.